Iska Makkabi vei ensin ottelun 3-0 suoraan ja sitten tuon kultaserän jatkopallolla 16-14. Mikä sun mielestä tänään oli tuossa joukkueen tappion syynä, taikka missä oltiin sitten hiukan pehmeämpiä? Ehkä meidän pelin sisällä vaihteli niin paljon ja ensimmäistä erää johdettiin 2-3 pinnalla ja yhteen rotaation kaatui se ja käytännössä ja ainakin muistaakseni vielä kolmas erä sama homma, että meillä ehkä tänään puuttu semmoinen kuusikon semmoinen yhtenäisen kovuus siinä ja Moilasella taas nilkkaongelmia näitä ja siinä oli liikaa ehkä juttuja, mitkä ei ihan ehkä toiminut sillä lailla, mitä olisi vaadittu. Ja niin kuin aikaisemmin sanoin, että Makkabi pelaa ihan erilaisen pelin Teixeiraa myötä ja kumppanit kuin mitä kotonaan, mutta siitä huolimatta niin ei olisi niin paljon tarvittu. Ja ei voi muuta sitten sanoa kuin erittäin ylpeä olen joukkueesta siitä, mitä ollaan täällä eurokentillä nyt tehty. Vaikka nyt toi viimeinen hävittiin 16-14, siinä oltiin ihan epätoivoisessa tilanteessa 9-5 ja sieltä kaivettiin kuitenkin johtoasemaan vielä. Sitten kaksi sellaista harmittavaista palloa tuossa ja toi viimeinen päättyi sitten miten päättyi, että tää on urheilua ja tää oli mielenkiintoinen tapahtuma, aivan uskomaton kokemus tällaisessa hallissa tai tällaisessa Mekkalassa pelata tällainen peli ja nyt vaan toivottavasti meille jäi jotain käteen tästä Eurocupista ja pikkusen pystytään saamaan näitä tuonne kotimaan kentille. Kiitos Iska haastattelusta ja ei muuta kuin kotimatkaa sitten vaan odottelee ja keskittyy noihin liigapeleihin. Kyllä, kiitos.